No mä olin perkkaamassa sieniä siellä meidän takapihalla ja sitten sieltä tuli se mahdottoman iso otus. Se meni sinne roskikseen, että varmaan se etti sieltä ruokaa, mutta onneksi me kompostoidaan kyllä, että sieltä ei kauhean paljon löytänyt. Vasillekin piti ostaa uudet monot, kun se oli kasvanut ulos niistä vanhoista. Ja nyt on kova hinku Rukaalle, kun etelärinteet ei kuulemma enää riitä. Ruka on ihana. Se on vähän niin kuin pitäisi osallistua naisten kymppiin ilman treeniä. Ilman treeniä korkokengissä. Korkokengissä ja iltamekossa. Ja sama aikaa olisi kaupoissa kenkäalennukset. Eikö olisi limittiä kortilla? Kuulkaas tytöt, se on kun pitäisi osallistua naisten kymppiin joukosetä reppuselässä. Tässä olisi teille pieni tuliainen, mutta jakakaa sitten tasan ja riidellä ei saa. Kiitti. Niin, tässä on mun ex-vaimoni Inari. Tässä on mun naisystäväni Mirkku Partanen. Hei Anna, katsoisitko mihin aikaan tämä juhannusjuna on menossa? Miten niin ei tule? Kun se juna ei kulje tätä rataa myöten. Tervetuloa. Kiitos. Ja tässä, olkaa hyvä. Kiitos. Tätä valuu vettä. Vähän kondensaatiovettä tihkuttaa, että